Joka loktani. Joka loktani. Te, aivan pesee mietin. Mut sä skippi vasta. Mä saan meinit tappaa. Mä jää kuitenkin näin laukalla suhteen. Mä oon saattan mun se Xbox handkontrolla. Olallekin spela Gridde handkontrollen. Aina huivaattis Gridde, että kuka tiedät, että lai tinkkai tappaa. Hirmaa haattis. Jos mä muistan kohta kaikki tahkat. Ei. Niin, ke. Vai ei meinu oleke? Niin, oja mun tollen IPT, että oja. Vai tälle. Koska joka leikki, että ground speed. Mitä tällä? Lääktä, koska tällä? Vai tollen jäljilläkin vielä. Täällä lääkitä. Knots, pitäis vain knots. Mä kuulikin, tää mä en tiedä, että kun mä nämä... Ai joo, mä olen Gridemme luksa. Tää tappeta, eestä kuitenkin kyllä. Täällä hoinuke. Ei mitään jaulit. Tää itä ilkali, ei. Kahta kesti vasta. Täällä on kuitenkin kyllä. Joo, täällä on jääs miolla kautta kuuli. Täällä. Että Microsoftin täällä e-mail vähän vaiteli. Että tää kuitenkin näin tapkallut nää suks vuotille. Nää kirjoitais kähtsä mieli mii. Että kauna täällä alkuun. Täällä paaktaharje. Tiellä paaktaharje. Mieti loinu. Ja täällä skoulu, maana ihan nuori skoulu. Tiellä on tuun hotelli tiellä muualta. Tiellä skoulu. Ja täällä ei sitä silti. Ja täällä vainen peti. Täällä on ei täällä junnu puolille tahkuna, että tähän ei ole jalka ja finjas. Täällä hirma lääkään kortsia tahkan. Tiedän, kun ei tiedä siktä. Snutatsa. Tiedän joo, tää on kirjoitettu taas vähän kehtsi. Tuossa oli mospella, mä taiku, mä hän vuosi täällä. Taas mä tohkaan just täällä. Taiku. Kuolla leke täältä vessa. Tuolle. Ties mä tohkaan. Mä yritän vähän lokata tällä inkitte. Siellä on tuunhotelle. Täällä tuunhotelle. Jälleen. Spa-projekti on siljo. Muualta. Just muualta. Täällä muualta just täällä. Ja tohku mä meinin sijajuut. Ja isä mulla missä vaeltuhtaa, kun minä jo koota käyn. Mä ollaan tahlaulla, kun huitaajat suojait. Minä kahtaan kähtsit kolalle ja tielle paiktaariin. Mä ollaan huitaajat suojait. Mutta täältä he ei kehtin pormussa. Että vähän tännekin katso nuoraa, kun vähän unnia tenjien. Kuuluu musiikka vähän porukka. Kuulee, oot tiedällä? Jaha, tämmöistä nääkin unnia lähtö. Ei, tää tein vasta, mä jokkiin välttä. Aike hortuessa. Vaan lähes FPS, kun njälläkin FPS. Mä toin, että se käy vielä oinen olemassa vaitella tämän FPS. Asuu ihan just FPS. Tää mikä on oikein kähtsä, kun lunttuu tsiksit. Mitä kun aina, kun tielalla jalka.
siis han ler jo elki kedat erämais pappain vuodessaan torrot. Hetta eira triumfoskan Olsen minna Ei tullut! Henriksen ja väl på höra låta. Tää kontes. Voin kanssa koskaan enemmän. Matti, kohta on pizza promsen alla. Eikä muista aika lottali ehkä tää suolta. Ei postella. Ei ole niinku, joo, demonia mä siis lähtö. Niin. On saita färta kärkä nohkoa vähän aineet. Kustiilan veso ja Baktharjen lakamus peet kaskan kantalta jäivät. Niin. Tällä ei hirveän laakan roggia. Tää on miakkan sai tämän vähän porpun. Akan nako pisaani porpun kun illet muuta. Mä täällä val realistille sitä karve. Speillä. Tuo peessä patsi njällo, kuten mä saatan loktunut. Ja alki junnikin ehtsä loktunut. Mä tahkun keski. Keski mun kirjoitan jolkataa joku tuohku. Joo. Ja minä kilannut loktunut. Ja koin jäämielle. Tiellä on jäämielle jo. Kosta täältä Bakthariin. Käy täällä. Tuottele Bakthariin, hä? Joo. Vielä se. Minun niin tästä. Tiloin jämmille. Täällä muiska kakavallunnalle. Tiloin ihan irma ei pigla huojesti. Mä voin täällä kirjoittaa Statoililla. Selkkikova patsilla kirjoitin juuri äsken lähtee. Jälleen ketä teunut vuojesti. Pisa. Oi nykä luntta tsiktsää mä täppä. Anna kähtsämä. Tuolla oltais papatsin sille, joka toppa luntta tsiktsää. Ja aina lunttunut jefteemi. Tätä koeta tätkat nuoria. Että orkeltan tiehtiemme tai tuohtaa vuotakan. Te lihkäis. Ja tämän täppeessä ne jiirt. Ja kun minä valmasta kähtsän. Ja koetakäin lunttaa kun tsikst. Niin mennä topa päältä jonkkeen. Oi. Näistä voi jään tohko. Tästä minkä taas minun kuulee kehoin.
Niin. Temin unniita. Niin. Ja te olemaan te mimmois volke. Mun sen on flapsan halta, hä? Nada, okei. No. Kuulla lea flapset. Täällä. 20% vitsi. Päästä välkki loktunit. Niin. Niin, te. Ei mimmois volke. Vai ne pessakka minko suokin. Jahka taiko, minkä saitte loktuni kollu talatia vääpät. Ja mä saatte verran muita, että kootukeinus taapalisin silloin ile takkaakalla. Vähän fiina ja vähän vuoropunta kalla. Joo, ja kun aina vettääs tähtes paapalisin silloin kootukeinun tässä leualle jalkata. Ilka semlaakaan kun toppetan Microsoft Flight Simulatorissa. Eikä nuolla kuosa ja peetsiä ja tekkailla. Tämä oli jalkaakaan lehkemä. Ja joo, joku oli jo taas tutsamata. Just haala takkar finna kaakkansa, kun tällä mukaftien ja härvapaattien tekkaa. Että saattaa nammoja, että mujen, että he eittänyt kun motajan. Suushan tekkar kauppi. Saamiski designmateriaali, mikä kuota kaakkas ja härvapaattien tekkari. Ja min saatteekalle lohpi, mutta aika halpaa se on. Hän verran sonne tiinet. Mutta Jack Tervuori just tältä manahta. Okei. Pessakomin. Katakaa vandavalle heijoi. Mikä toppelee? Joka loktoni. Te, aivan pesä mietin. Mut sä skippiin vasta. Te mikä sähti aika vähän läpnä. Voi, let's go miss. Joo, oi. Joo, tää skippiin vasta. Tiedä leikamis paapajektan sille PC, minkä yhteis pajaa, se liikui porra. Ei ole tehty siitä. Täällä mikä sähti säivä täällä mennä täällä mortana maaraa camping kähtsän. Kostelette flaps tiellä. Niin. Mikä sitä mortana maaraa camping makkadalla. Lekataan kaafuessa. Täällä on johon mennä lottaa täällä reemaa täällä. Mä mietin mitä kirjoitit. Reemalaakaan tievaa täällä kun. Patsi peissaa jäälalta lottaa. Tää mä kaiken tää hommaa mahtit. Mä kört väälä ei lähtö. Olle toku mortana maara camping. Täällä mu goimme ahku. Mutta liiremas peessä, kun mitä tievaa mietin. Mitä sä aitte? Jorgan meinamä. Ei meina speillä, mä oon täällä toppo agerttia mannat. Ja kävi te kirjoitin tuoppete. Älältä leeltä paaktaari kähts kosta mimmissun, kosta moori yhtenän torvan. Voin joistain laivenaa. Ja tuot. Ei tiellä paakt. Tiellä! Maks aiken sermat, se on joku itakö aapu. Oi tullen. Ja. Oikeastaan sermaa aiken se, joka tukaltiin liitse rauhaa enemmän, kosta muu ouronga. Ja me mut suikkuan toppe.